Kolmonen, Givens vahva levypallossa, Luukkonen, Givens, Hopkins, Thomas Gibson torjuu. Karjubasket ottaa ylhäältä, lähellä riistoa, Lindow, Jackson, korin alle, Gibson, jota rikotaan. Thomas, sellainen, joka erimielisyyttä tuomaroinnista. Oma SP vapaaheittoviivalla on Thomas Gibson. Lehtonen Äänekosken Huiman kasvatti, nyt 47-vuotias, pelasi aikanaan 82 maaottelua. Taakse Palmi. Hienoa palloliikettä. Tuo viimeinen oli saattoi olla jo paavistuksen verran turha. Givens on vapaana, löytää jälleen Luukkosen ja tällä kertaa torjunta onnistui ja Luskits on ollut kyllä väkevä korinaluspelaaja kaikilla kolmella edellisellä kaudella. 4. ja toistaiseksi viimeisintä Suomen mestaruutta. Gibson otti siitä huolimatta Gibsonin pienen puhutteluun. Gibson ei korja. Virhe Nate Pollard. Tää niin kuin likimain jokaisen tilanteen jälkeen. Gibson vapaaheittoviivalla. Ensimmäinen sisään. Suomen mestari juuri Kouvojen paidassa 2016. Molemmat sisään. 1-3-1 mallinen paikka. Hopkins aivan vapaana. Hopkins heittää ohi. 19. Gibson, jonka kädessä roikutaan, mutta mies on vahva kuin härkä. Se ei haittaa. Onnistuu korinteossa. Hyvä syöttö myös Boydilta sinne Givensin yli. Sanford tulee taustaan. Kolmen pompun kautta. Niin siitä huolimatta kellosta kuluu kuitenkin melko paljon aikaa ja näin ollen hyökkäyksen rakenteluun jää sitten vastaavasti vähemmän. Palmi ei paljon aikaa tarvitse, heittää ohi Kiina. Alemman ja ylemmän jättösarja paikan molemmin puolin. Pollard. Luukkonen. Ouot paikassa, Pollard ei lähde Thomas Gibsonin edestä heittämään. Joka välttelee noita heittojen ottamisia. Nyt alkaa olla vähän pakko. 5 sekuntia aika. Se on kilometrin vino. Gibson hänelle. Ouot siis riistossa. Mäntynen sisään. Gibson, jota rikotaan tuossa tilanteessa. Sammy Givens rikkoo Gibson. Vähän vanhoja elkeitä alkaa miehessä näkyä. On väkivahva punnertaja korin alla. Puolitoista minuuttia ottelua jäljellä. Toinen sisään. Pelitaso.